Morjesta, mulla jäi eilen keitettyä riisi ylimääräiseksi. Tehdään sitten tänään paistettu riisi kotimaisen kirjolohen kanssa. Aletaan tekemään. Pistetään kalalle noppa voita, pannuun lämpöä. Paistettu riisi kannattaa vetää öljyssä. Etenkin paistetulle riisille niin todella kova lämpö pannulle. Pistetään meidän teriyaki-kuutiot. Laitetaan nämä meidän eiliset riisit tulille. Paistettu riisiin sopii tosi hyvin tuo riisiviinietikka. Se tuo kiva hapokkuuden siihen riisiin. Paljon makua. Tää voi laittaa runsaasti suolaa riisin joukkoon. Laitetaan pari kappaletta kananmunia. Tää saa paistua silleen, että tulee hyvä ruskea pinta. Sitten kevätsipuli sopii tosi hyvin tohon. Valkoinen osa kannattaa laittaa tonne riisin kanssa tässä vaiheessa paistuu ja loppuviimeistellään tuolla vihreällä osalla. Kaikki alkaa olla valmista, aletaan pleittaa. Leikataan vähän tuota kevätsipulia vielä pintaan ja näin. Nopea fried rice valmis.